että mä vaan jo kiertelin, mutkittelin tuossa yläjäkulla ja urku auki painaa. Tässä on nopeon rajoitus. On siinä kans veneilijä, voi hyvänen ihan. Joo, täällä näen tämmöstä veneilykulttuurin kehitystä täällä ajelee. Ajellaan tämmöllä valtavaa ylinopeutta. Ei mitään järkiä. Aaltoja pyritään tekemään, toiset on laiturissa. Sieltä ajetaan venesatamien ohi. Aivan urku auki vaan ja mutkitellaan ja tehdään aaltoja. Toisten alukset on laitureissa ja on se erikoista. Ei näytä mukavalle tämä kehitys. Onhan nää merta, missä painaa urku auki vaikka Ruotsi, kun pääsee tuon nopeusrajoitusalueen yli menemään.